Mä oon tosiaan 2 teinitytön äiti ja ootteko huomannut, että ysärivaatteet on tullut takaisin muottiin? Mä huomasin sen siitä, kun yksi päivä mun toinen tyttö tuli kotiin ja sillä oli täsmälleen samanlainen napapaita kuin mitä mulla itellä oli ysärillä. Mutta kun ne nykyään teinit, niin nää on sellaisia lusmukoita, se nyhyväkkeitä. Ei niillä ole mitään ismeä eikä poliittisia ideologioita. Ei niiden napapaidassa ole mitään tiukkoja poliittisia iskulauseita. Toista se oli meidän aikaa ysärillä. Meidän napapaidoissa oli aina tiukkoja poliittisia iskulauseita, kuten esimerkiksi, että don't touch! Tai niinku, too hot to handle. Tai niinku minun napapaidassa oli pure sex! Ismi, se on seksismikin. Mutta ei näillä nykyään nyhväkkeillä. Nyt mä oikein odotan, että tulisi se muoti, se ysärimuoti, kun nythän on naisten farkkumuoti on semmoinen, että nythän naisten niinku farkkujen lantio, niin nythän se on niinku täällä. Että meidän naisten, niin meidän ei nyt ollenkaan tarvitse olisi noita rintaliiveä käyttää. Eiku sen, kun vetäsee vaan tuo vetskari kiinni. Mut silloin ysärillä, niin silloin naisten farkkujen lantio, niin sehän oli niin matalalla, meillä muotimimmeillä. Se oli niin matalalla, että meillä niinku puoli persettä näkyy. Ja sit me aina vedettiin sieltä ne stringin narut tänne puoleen selkään sinne. Nyt mä oikein odotan, että se muoti tulee takas. Koska jokainen äitihän toivoo, että tytär pukeutuu tyylikkäästi. Sitten kun se muoti tulee takas, mä pääsen vihdoinkin jakamaan mun tyttärille tämän mun yhden elämäni suurimmista elämänviisauksista. Ja se menee näin. Tyttöni, kun jäät stringin narusta kiinni ovenkahvaan, niin saattaapa olla, ettei Jani-Petteri enää soittele.